No niin, huomenta vaan kaikille. Kello on 6.30 ja tänään olisi tarkoitus polkaista tuonne Nastolaan. Semmoinen 135 kilsan pikku retki. Nyt lähden hakemaan Arin sitten meille ja me lähdetään pikkuhiljaa valuttaan Järvenpäin suuntaan. Tie pyöräpartio meiningissä tänään. Ollaan päivistämässä Espoo, Järvenpää, Mäntsälä, Lahti, Nastola-alueella. Ja otettiin pieni breikki tähän Mäntsälän sellille ja jätski taukoja. Mitä? Pori-Mattila! Koitin ehdottaa, että oltaisiin käyty vielä tuolla Rautalankafestarin paikassa, olisi tullut 150 täyteen, mutta ei kuulemma sovi. Niin.